Tervetuloa taas tänne Leffahullun uutisnurkan pariin. Fyysisten elokuvatallenteiden myynti on kääntymässä nousuun. Eli fyysiset julkaisut tekevät eräänlaisen paluun. Joo, eihän ne nyt missään poissa ole ollut, mutta viime vuosien aikana elokuvakulutus on siirtynyt suoratoistoihin ja moni marketti on poistanut leffat jo valikoimasta. Enää et löydä leffoja City-marketista ja Prismoista. Jo jossain päin Suomea vielä voi olla, että löytyy Prismoista, mutta ketju ilmoitti, että kuluvan vuoden aikana he poistavat fyysisten tallenteiden myynnin kokonaan ja ei enää niitä myy. Mutta yllätys silti fyysisten tallenteiden myynti on kääntynyt hieman kasvuun. Sillä onneksi aina on ollut mahdollisuus ostaa verkkokaupoista, internetistä tai sitten kaikennäköisistä kivijalkaliikkeestä elokuvia, kuten esimerkiksi Filmihullu, Future Movie Shop tai pieni leffakauppa, elokuvadivareista, kuten meillä täällä Turussa vaikka Turun paikallinen elokuva divari Videodome, niin pystyy ostamaan aina uusia leffoja. Ja monessa näissä siis myydään ihan uusia leffoja, tietenkin vanhojen ja käytetyiden lisäksi. Tämän lisäksi muun muassa Levykauppa X on tuonut moneen liikkeeseensä niin uudet kuin käytetyt elokuvat, sarjat ja laajentanut heidän valikoimaan isosti, koska kysyntää on selvästi ollut enemmän kuin aiemmin. Ja esimerkiksi Levykauppa X avasi Kuopioon isoimman liikkeensä koskaan, ja sen leffapuoli on todella valtava. Totta kai Levykauppa X:llä on myös verkkokauppa, josta voi leffoja ostaa niiden musiikkitallenteiden lisäksi. Ja elokuvien kulutus on siirtynyt todella paljon enemmän juuri fyysisten tallenteiden varaan. Ihmiset on innostunut jälleen keräilemään ja ostamaan fyysisiä elokuvatallenteita. Ja tämän takia esimerkiksi meillä Turussakin Levykauppa X ilmoitti, että he tekevät kevään aikana ison laajennuksen ja laajentavat nimenomaan heidän elokuvapuoltaan. Eli uusia elokuvia tulee valtavasti lisää ja sen lisäksi myös käytettyjä, koska kysyntää on todella paljon. Syitä, miksi fyysisten tallenteiden myynti on kasvusta, se voi johtua monesta eri asiasta. Esimerkiksi ihmiset ovat kyllästyneet siihen, että suoratoistopalvelut nostaa koko ajan hintojaan. Ja jos haluat nähdä jonkun tietyn elokuvan, vaikka jonkun klassikon, jota ei olekaan yhtäkkiä missään suoratoistopalvelussa, tai haluat katsoa jotain elokuvasarjaa, niin huonommassa tapauksessa voi olla niin, että yksi osa on yhdessä suoratoistopalvelusta, toinen toisessa, kolmas on jossain kolmannessa ja niin edelleen. Eli sulla täytyy olla aktiivisena monta suoratoistopalvelua, jos haluat ne kaikki nähdä. Tai jos sinua kiinnostaa vain tietyn tyyliset elokuvat, ehkä vanhemmat skifileffat tai kauhu tai indie tai eurooppalaiset, aasialaiset leffat, joita ei välttämättä olekaan suoratoistopalveluissa, ei ainakaan niissä perussuoratoistopalveluissa, niin fyysinen julkaisu voi olla ainoa vaihtoehto. Sen lisäksi elokuvakeräily ja sen elokuvan omistaminen fyysisenä ja kokoelman kasvattaminen nostaa päätään. Nuoriso, joka ei ehkä ole leffoja katsonut kuin suoratoistoista, varsinkin viime vuosina, niin on löytänyt tämän elokuvakeräilyn jalon taidon vasta ehkä hieman vanhempana. Syynä myös siihen, että on innostuttu fyysisestä tallenteesta, voi olla se
kyllästyminen loputtoman sovellusten vierittämiseen, selaamiseen, että löytää jonkun hyvän elokuvan. Pelko siitä, että suosikkileffat katoavat suoratoistopalveluista tai esimerkiksi sopimus päättyy. Eli studiolla ei yhtäkkiä olekaan lisenssiä enää näyttää sitä elokuvaa. Ei, vaikka se olisi heidän oma elokuvansa. Sillä esimerkiksi joku HBO Max, Warner myy elokuviaan muille suoratoistopalveluille, joten se poistuu heidän omasta palvelusta. Ja vaikka sinulla olisi HBO Max, niin sinähän et sitä pysty katsomaan, koska he ovat sen jo sieltä pois laittaneet. Tai sitten esimerkiksi kun elokuva on, sanotaan nyt Hollywoodissa tehty amerikkalainen leffa, niin meillä täällä se on voitu myydä vuosia sitten jollekin toiselle levittäjälle, joka on pistänyt sen oman suoratoistopalvelunsa, ja sitten taas jatko-osa voi olla jollain toisella, koska sillä on eri sopimus, joten se on aina välillä haasteellista. Monet kokevat myös sen, että fyysisen median omistaminen, se on eräänlaista kapinaa jatkuvaa suoratoistopalvelujen tilauksen maksamista vastaan. Esimerkiksi Netflixin uutisoitiin jälleen nostavan hintojaan ainakin Yhdysvaltain puolella, ja oletettavasti myös täällä meillä päin hinnat nousevat. Ja se tarkoittaa sitä, että se kallein tilaus on jo todella paljon yli sen 20 euroa, joten aika kovaan hintaan tulee tietenkin sitten olemaan. Myös eräänlainen palu retron ja VHS-kasetteihin on ollut nousussa, ja moni 70-90-luvulla syntyneet haluaa palata siihen itselleen rakkaan formaatin pariin. Esimerkiksi naapurimaassamme Ruotsissa uutisoitiin, että suoratoistopalvelut tekevät fyysisistä elokuvatallenteista tarpeettomat, mutta sitten taas elokuvaharrastajat ja eräänlainen retroaalto on nostanut esimerkiksi VHS-kasettien myyntiä, kerrotaan Ruotsin televisiossa. Myös Blu-ray-levyjen myynti on kasvanut 27% ja DVD-levyjen 20%. Ja ruotsalainen Tradera, tämmöinen verkkokauppasivusto, vähän kuin meidän Tori tai Huutonet-sivusto, on ilmoittanut, että VHS-kasettien myynti on kasvanut viimeisen vuoden sisällä jopa 33%. Eli ihmiset on innostunut todella paljon ostamaan vanhoja VHS-kasetteja, niitä rakkaita elokuvia itselle rakkaassa muodossa. Yhdysvalloista taas on kantanut tietoa, että esimerkiksi Criterion Collection on kasvattanut myyntiään merkittävästi. Criterion Collection siis julkaisee uudempia ja vanhempia klassikkoelokuvia, restauroi ne itse ja tekee niistä parempia versioita niin sanotusti. Ja heilläkin on myynti ollut kovassa kasvussa. Meillä esimerkiksi Suomessa on myös eräänlaista kasvua tullut, ja vaikka fyysinen media on ehkä ollut kuolemaisillaan, niin voidaan ottaa esille tapaus Sisu 2 ja sen fyysinen tallenne. Ensinnäkin Sisu 2 on ensimmäinen suomalainen elokuva, josta on tehty Nordic 4K UHD-levy, ja vieläpä steelbookina, joka meikäläisellä tässä itse asiassa on juuri, jos siis katsot YouTuben puolelta tätä. Ja voi olla vihdoin, että Suomi-leffoja aletaan siis myös saamaan 4K:na, ja myös muut levittäjät toivon mukaan tajuavat sen, että fyysisiä julkaisuja kaivataan edelleen. Viime vuosina, kun valitettavasti moni kotimainen leffa ei olekaan ollenkaan saanut fyysistä julkaisua täällä meillä. No sitten sen lisäksi just, että Sisu 2 on tullut myyntiin 4K:na, se on tullut myyntiin Blu-rayna, se on tullut myös myyntiin DVDnä. Toki se ykkösosakin oli myynnissä fyysisenä, mutta ainoastaan 4K-versio oli maailmalla, esimerkiksi Yhdysvalloissa, Saksassa ja jossain muualla päin. Meillä ei koskaan tullut Pohjoismaissa 4K-tallennetta ollenkaan Sisu 1, joten onneksi 2 nyt sellainen on tullut, ja se voi olla myös, että
se kasvattaa sitä halua ostaa. Ja kuten jos aiemmin sanoin, että vaikka ne City Market ja Prismat eivät myy enää elokuvia, niin jostain syystä esimerkiksi juuri Sisu 2 on ollut nyt myynnissä myös City Marketeissa. Muutamissa paikoista ympäri Suomen on tullut tietoa, että on ollut omanlainen pikku standi, jossa myydään 4K:ta, Blu-rayta, DVDtä, juuri tätä yhtä elokuvaa. Eli vaikka muuten ei enää olekaan useampaan vuoteen myyty, niin nyt on. Ja se saattaa viitata juuri siihen, että kysyntää olisi. Ja elokuvan keräily on se asia, miksi ihmiset juuri haluavat leffoja fyysisenä hyllyyn. Meikäläiselläkin on tämä oma leffahuone, josta löytyy useamman tuhannen elokuvaa ihan fyysisenä tallenteena. Se on se keräily, se on se, mikä monia juuri kiehtoo. Kuten esimerkiksi se juuri, että saadaan Steelbookina elokuva, tai vaikkapa joku laadukas julkaisu, vaikkapa Arrow-videolta. Arrow-video tekee näitä hienoja erikoisjulkaisuja, joista tulee vähän lisähärpäkettä, tulee kirjaa tai tämmöistä vihkosta, jotain postikortteja, taidekuvia, hirveä määrä ekstroja. He tekevät oman restauroinnin leffalle, kuvanlaatu, parempi ääniraita, niin poispäin. On Arrow-videota, on Criterionita ja niin poispäin, jotka siis panostavat juuri siihen elokuvan restauroimiseen ja siihen, että keräilijän julkaisussa on kaiken maailman lisähärpäkkeitä taidekirjasta, vihkosta, kertoo itse elokuvasta tai elokuvan teosta, on julistetta ja niin poispäin. Eli juuri keräilijöille jotain. Ja sen lisäksi just se, että vanhemmat leffat saa tämmöisen uuden restauroinnin, niin se kiinnostaa ihmisiä. Esimerkiksi juuri se, että tehdään jostain vanhasta leffasta 4K-restaurointi, koska elokuva voi näyttää aivan erilaiselta kuin aiemmin. Olet katsonut sitä VHS:ltä, DVDltä, Blu-rayta, 4K:lta, ja sitten kun tehdään just esimerkiksi kunnon 4K-restauraatio, niin joku Casablanca voi olla täysin erilainen leffa, koska se on saatu vielä todella paljon näyttävämmäksi. 4K:nahan siis, jos on filmille kuvattu, niin siitä saadaan tehtyä todella hyvä 4K-julkaisu, jonka takia moni on innostunut juuri 4K-levyjä ostamaan. Joo, suoratoistopalveluissahan on tietenkin myös 4K:ta, mutta kun usein se pittivirta ei riitä, se elokuva pakataan, sen kuva, ääni, kaikki heikkenee, joten jos haluaa sen parhaan mahdollisen kuvan ja äänenlaadun, niin fyysinen tallenne on se juttu. Ja ihmiset tiedostavat tätä, jonka takia heitä kiinnostaa juuri fyysiset julkaisut. Ja just se, että fyysisessä julkaisussa voi olla kaiken maailman lisämateriaalisen elokuvan teosta, ja kaikki ne lisämateriaalitkin kiinnostaa ihmisiä, nähdä miten niitä elokuvia tehdään. Ja sitten on oikeasti, niin kuin sanoin, niin se juuri, että suoratoistopalvelut pakkaavat sen verran sitä kuvan laatua, äänenlaatua, että välillä voi olla, että se on ihan hirveää puuroa, vaikka sulla onkin just se kaikkein paras, kallein tilaus suoratoistopalvelusta, koska nekin on eri hintaisia. Jos sinä haluat sen 4K-kuvanlaadun, niin se on aina se kallein versio suoratoistopalvelusta. Joissain on perusversio, jossa on sitten HD-kuva, ja sitten on vielä mainokselliset versiot, jotka on vielä vähän halvempaa. Mutta kun joskus sitä kuvanlaatuakin pakataan niin pahasti, että jos on esimerkiksi todella pimeä leffa, niin siitä tulee kyllä aikamoista puuroa, kun ei tahdo kunnolla saada selvää, jonka takia ihmiset on kiinnostunut juuri fyysisistä tallenteista. Ja kuten mä sanoin, niin suoratoistopalvelut on myös sellainen, että suoratoistopalveluista he voivat poistaa sen elokuvan sieltä, myydä sen toiseen palveluun, mutta he voivat esimerkiksi lähteä muokkaamaan sitä. Suoratoistopalvelut, kun nostivat enemmän päätään viimeisen 5 vuoden aikana, esimerkiksi Disney Plusan tulon jälkeen esimerkiksi oli paljon juttua, että sieltä sensuroitiin eräänlaisia kohtauksia elokuvasta, muutettiin ihmisille rakkaita elokuvia digitaalisesti, jotta siellä ei näkyisi esimerkiksi paljasta
lippua tai jotain muuta, niin sensuroitiin sitä. Ja jos sinulla on se leffa omassa hyllyssä, niin eihän sitä kukaan voi lähteä silloin sorkkimaan, eikä voi käydä sitä juttua, että se ei yhtäkkiä ole jossain saatavilla, kun yksi suoratoistopalvelu on sen poistanut, ja ketään muu ei ole sitä välttämättä ottanut, koska ei ole luotettu ehkä siihen, sinne ei mahdu. Kaikkien leffojen säilyttäminen yhdessä palvelussahan sehän vesi ihan hirveästi kaiken näköistä tilaa sieltä heidän palvelimilta, joten ei siellä voi loputtomasti kaikkia leffoja säilyttää, jonka takia sieltä on ehkä poistettu ne, mikä ei ole niin katsottuja juuri tällä hetkellä. Mutta jos sinä haluat sen nähdä, sinua kiinnostaa juuri se leffa. Se on genre-leffa, se on aasialainen elokuva, eurooppalainen, pohjoismainen leffa. Palvelu itsessään ei luota välttämättä sen suosion, sen menestymiseen, mutta jos sinulla on se hyllyssä, niin silloin se on sinulla, ja sitä ei voi silloin lähteä poistamaan tai muokkaamaan, sensuroimaan sitä tai tehdä siitä erilaista. Otetaan nyt vaikka George Lucas ja Star Wars. Kuinka monta kertaa Lucas sitä aikanaan lähti muuttamaan sitä elokuvaa aina omanlaisekseen, ja se alkuperäinen leffa muuttui. Monihan vannoi edelleen niiden alkuperäisten versioiden nimeen, joita sitten voi vain saadakin fyysisenä, niin jos löytää sen vanhan julkaisun jostain, missä on ne alkuperäinen versio siitä leffasta. Ja mä toivonkin, että ihmiset kiinnostaa enemmän just fyysisen media ja sen kasvu jatkuu edelleen enemmän, saadaan enemmän kotimaisia leffoja fyysisenä, juuri esimerkiksi 4K UHD-levyillä, tai se, että ihmiset kiinnostuvat juuri elokuvien keräilystä, sen omistamisesta, saamaan sen oman hienon keräilyn, koska nyt on paljon uutisoitu siitä, että ihmiset on ensin myynyt kokoelmaansa, kun on ollut se suoratoistopalveluiden helppous, mutta sitten on tajuttukin, että niitä ei välttämättä ole siellä saatavilla, joten on ruvettu pikkuhiljaa saamaan sitä itselle rakasta kokoelmaa takaisin. Tai sitten on just sellaisia elokuvia, joita sinä rakastat todella paljon. Vaikka Jim Carreyn legendaarinen The Mask, joka sai Arrow-videolta tämän todella tyylikkään restauroinnin ja tyylikkään julkaisun, niin ihmiset kiinnostaa, he haluavat ostaa niitä itselleen rakkaita elokuvia vähän erilaisessa, vähän parempana versiona ja vähän tyylikkäämpänä julkaisuna ja saada itselleen sellaista uutta leffakokoelmaa taas. Joo, mä en lähde siis haukkumaan suoratoistopalveluja. Minä käytän itsekin suoratoistopalveluja. Ne on helppoja ja moni suoratoistopalvelu on esimerkiksi sellainen Netflix. Netflix ei julkaise Pohjoismaissa esimerkiksi enää heidän elokuvia ollenkaan fyysisenä tai näytä niitä teatterissa, vaan se on ainoastaan siellä Netflixissä. Voi olla, että joitain tiettyjä isoja leffoja voi tulla johonkin fyysisenä myyntiin maailmalla. Criterion esimerkiksi on julkaissut useampia Netflix-leffoja fyysisenä, jos on esimerkiksi jonkun ison tekijän, Martin Scorsesen The Irishman vaikka esimerkiksi, tai hänen Killers of the Flower Moon, joka tuli Apple TV:seen, se on julkaistu jossain maailmalla fyysisenä, koska ihmisiä se kiinnostaa. Mutta täällä meillä esimerkiksi niitä ei ole saatavilla kuin suoratoistopalveluissa, jonka takia itsekin tulee käytettyä suoratoistopalveluja. Mutta olen sitä mieltä, että se on todella hienoa silti, että fyysisten julkaisuiden eräänlainen paluu on alkanut tapahtumaan ja ihmisiä kiinnostaa enemmän. Meillä on alettu myymään enemmän näitä fyysisiä tallenteita. Joo, joissain saattaa olla se, että hinnat niissä on noussut viime vuosien saatossa vähän isommaksi. Joitain huippuleffoja tulee maailmalta ja meillä Suomessa tahot, jotka niitä myy, elokuvakaupat tai divarit, niin pistää siihen vähän sitten ekstra lisää, koska siitä katetaan sitten kuluja ja näin poispäin. Mutta mielestäni on silti todella hienoa, että meillä on edelleen mahdollisuus tänä päivänä ostaa niitä leffoja jostain. Kaukana on ne ajat, jolloin Prismoissa, Citymarketeissa oli isot elokuvaosastot, oli Anttila, jossa oli valtavat määrät leffoja ja näin. Et saa enää
marketeista. Ennen oli Tokmannillakin hittovia elokuvia ja perusruokakaupoissakin saattoi löytyä aina pieni määrä leffoja myynnistä. Mutta jos nyt haluat ostaa leffoja, niin onneksi meillä on vielä elokuvakauppoja, divareita, jotka panostavat todella paljon niihin. Ja kuten juuri sanoin, niin esimerkiksi Levykauppa X on huomannut sen, että kysyntää on, ja he ovat oikein paljon ruvennut sitten laajentamaan elokuvapuoltaan, ja heillä verkkokaupassakin leffat käy kuin kuumille kiville. Joo, tämä oli siis Leffahullun uutisnurkka ja fyysisten julkaisuiden paluuaiheinen jakso. Jos tykkäsit tästä, pistä hei peukkuu, pistä kanava tilaukseen. Muistutukset kelloista päälle näet aina, koska tulee uutta sisältöä. Ja totta kai kanavan tilaaminen auttaa myös kanavaa, eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. Jos haluat lisää auttaa kanavaa, Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet muun muassa näkee videoita ennakkoon, saavat nimensä johonkin päin video- ja kuvauksiin, ja näin voit näyttää, että olet kanavan jäsen, kanavan tukija. Ja iso kiitos kaikille, jotka olette kanavan jäseniä ja tuette kanavaa. Ja muista jättää kommentteja. Kerro, mitä mieltä sä olet fyysisten tallenteiden myynnin nousemisesta. Ostatko sinä leffoja fyysisenä vai kulutatko niitä ainoastaan suoratoistoista? Ja millainen leffakokoelma sinulla on, jos ostat fyysisiä elokuvia? Ja mitä mieltä olet näistä Leffahullun uutisnurkka katsauksista ja laita, jos on joku kiinnostava aihe, josta haluat kuulla tällaisen pienen uutisnurkka-katsauksen, niin perehdytään asiaan ja tehdään siitä sitten ehkä jakso. Voisit laittaa kommentteja, ota Leffahullu somekanavat haltuun ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moro!